pistesaaliita sitten päästäänkään näkemään. Mutta taistelu Finlandia Trofin voitosta ei suinkaan ratkennut tuohon Kiira Korven hienoon luisteluun. Nimittäin nuori vasta 14-vuotias venäläinen Julia Lipnitskaja on parhaimmillaan kerännyt niinkin kovat pisteet kuin 187 pinnaa. Hänellä on kirittävää. Hän on nimittäin 5 pinnaa Korven takana lyhyttöohjelman jälkeen, mutta tämä nuori tyttönen on kyllä kivenkova luistelija. Hän on hallitseva junioreiden maailmanmestari. Ja klassiseen musiikkiin luotetaan hänen koreografiassaan. Pähkinän särkiästä on tämä kooste. Ja kolmois yhdistelmä, Lutz tulppi. Ja kuinka kevyesti. Ja akselin perään sitten ensin kolmoistulppi ja sitten kaksoistulppi. Melkoista ilotulitusta. Huikea on alku. Ja toinen kaksoisaksel. Todella taitaa tuon rotaatioasennon ja siihen hyppäämisen. Kaikki hypyt ovat loistoluokkaa. Liikkuvuutta on, vaikka muille jakaa. Flippi jää yllätykseksi kaksoiseksi. Ja sitten Salkov. Tässä yhdistelmäpiruetissa äärimmäisen matala tuo kyykkyasento. Ja sitten kuin vispilä mennään tuohon viimeiseen nosturivariaatioon. Aivan käsittämätön notkeus, käsittämätön on tuo liikkuvuus hänellä. Enempään ei voi ihmiskeho vääntyä, mutta kyllä se tässä liikkeessä vaan niin komealta näyttää. Hämmentävä suoritus kerta kaikkiaan. Melkeinpä sanattomaksi vetää 14-vuotias Julia Lipnitskaja. Esitteli kyllä sellaisen repertuaarin osaamistaan, että teknisesti ainakin parasta suoritusta tänään nähtiin juuri nyt. Nyt se ero juuri Kiiran ja Julia Lipnitskajan välillä on siinä,
että äsken nähty venäläinen esittelee omaa akrobaattista osaamistaan. Tämä ohjelman musiikki ei vielä hänelle tuo sellaista taustaa, että hän sitä ilmaisisi varsinaisesti, vaan hän esittelee akrobaattisesti osaamistaan ja kaikki nuo välisiirtymät ovat aika helpot verrattuna Kiiran tuollaiseen ilmaisulliseen kokonaisuuteen. Eli se taso, jolla Lipnitskaja luistelee, on aivan toinen kuin millä Kiira luistelee. Ja sitä on usein vaikea ymmärtää, kun sitten tulee palkituksi sellainen luistelija, joka osaa vähemmän vaikeutta, mutta pystyy juuri tämän kokonaisuuden ja musiikin ottamaan mukaan omaan esitykseensä. Ja siinä tämä suurin ero ehdottomasti on totta kai tekniikassa myös tänään, mutta vielä Kiiraa alleviivatakseni, niin kyllä tuo Lutsin mukaan tulo tänään oli hieno asia ja ilahduttava asia. Sitten katsotaan pisteet. Kiira Korpi johtaa ennätyspisteillään 181,16 ja Lipnitskaja menee heittämällä ohi 7 pisteellä ja ottaa Finlandia Trofin voiton. Kerta kaikkiaan huikeat elementtipisteet 188,23 ja näin junioreiden maailmanmestari on ykkönen myös täällä Espoossa. Ennen kaikkea huikealla teknisellä osaamisellaan. Loistavat hypyt, erinomaiset piruetit. Ja tässä vielä lopputaulukko. Lipnitskaja 7 pisteellä voittoon. Oli siis tässä vapaa-ohjelmassa 12 pinnaa Kiira Korpea parempi tänään. Kiira kuitenkin komea paluu tauon jälkeen. Olympianelonen Mirai Nagasu muun muassa jää taakse. Ja hyvää suomalaispanosta täydentävät Julia Turkkila 6. ja Beata Papp kisan 8.